Tää molemmat täydet pisteet tästä. Sen takia ne joutui itse hakemaan sieltä koirat. Esa ja toi Tero. Joo, Tero. Eikö toi Tero toi pisempi? Satsa. Niin on. Päästä siitä koiraan. Se olisi niinku yksi ROUD. Se näyttää ihan yksinkertaisesti. Ei se kuule ole toi Toi- nurmikko. Toi Särkänlahti, sekin oli tossa ja munas tonne, mutta ihan saatanan vaikea oli tuolta katsoa se, kun se nousee, toi maasto nousee niinku tuolta. Joo. Ja tulee pieni mäki, niin sekin se ei saanut ollenkaan sitä ylös, niin se markkeerasi sen niinku 10 metriä lyhyet. Sitten Jari. Niin, ja kun liike pysähtyy, niin saman tien on satana perille. On niin häkläistä se jalkoja. Huomasitko se? Esa kääntyi tällainen koiru. Se on tässä. Sopi fit. Niin. Ihan superhieno. Hän se ei ole ihan omasti tahdot. Niin. Pitäisikö nyt se on vähän Eihän se ole silloin merkitystä siihen, että se pysyy paikalla ja se ei tehdä mitään. Mulla on näyttävä mennä työstä. Niin ja ihan sellainen juttu, että kun koira on opetettu istumaan sillä paikallaan ja sitten kun se on vuorolla, niin se otetaan se askel eteenpäin. Niin se pysyy sen varma. Pitäisikö sitä vähän opettaa? Mä tykkään, että tää oli kumpaa puolta. Kumpaa? Mooro. Mä soitan kohta. Pientä. Moi. Niin, korva. Niin. Terkkokoirat on jossain. Nimilomarassa. Eikä kunnioittaa huijaa. Tuleeko tässä vielä jotain? Eikö nää? Niin ne menee tonne.
meni se, se oli se vesimarkkeraus. Siitä saatiin vaan 8. Joo. Se meni semmoiseksi vääntämiseksi. Se homma. Mm. Eikö me luvattu seuraavasta? Ei tästä, mutta seuraavasta penkiä luvattiin. Ja niin vaan, mitä ollaan luvattu? Mitä? Viinipöydissä. Se oli ottaa se tästä ja sitten... Ai 2 pentua! Kari sanoi, että seuraavasta. Ai meillä on sitten niinku 4 koiraa taas. Taas me tässä 4 koiran loukussa. Yksikään ei tottele. Niin siitä niinku nuorimmasta lähtee. Nuorin on tossa ihan jalan vieressä, sitten seuraava ja Onni on tuolla kolmantena tuolla. Ja sit sähän ärisit kaikille. Kaikki lähtis koko ajan. Sinäkin keräsit paskat pussit ja takia taas. Vahvista. Niin. Se oli hyvin. Mihinkähän ne ohjaa? Anna johonkin. Saiko toi Tero tuolta Tamista? Saa. Nopeasti. Se meni ihan suoraan. Varmaan tästä pitää linjaa muuttaa ja sitten tuonne nimittäin lähialueelle. Luulen, että se on tossa niinku... Ainakin se palautti tuolta niinku pellon kautta, että se voi olla, että se ei oo metässä. Se on tuolla todennäköisesti tuolla niinku metän rajassa tuolla jossain. Tuli täältä rinteen kautta takaisin. Täältä. Joo. Kaikkien koiria, kaikkien ihmisten. Tarvi vauva. Tämä on yltiösosiaali. Minun oli Maari tulee tuossa minä olin. Ja tanssiksi. Maarit pehmeä. Mitä? Erään sinne. Meneekö nää numerojärjestys? Eikö nää on nyt niinku alkupäätä? Maarit oli mun mielestä siinä kakkos. Esa sai nopeasti sen pois. Nyt se on ohi.